Huomenta. Nyt on 3. päivä joulukuuta ja on justissa tästä vähän aikaa sitten noussut ylös ja herännyt tässä. Ja mulla tuli semmoisia ajatuksia, että suomeksi laitan myös tai 3. luukun joulukuuta, että meillä voi olla se kivi edessä, iso suuri kivi. Jos olet lukenut Raamatusta, tai Laasaros, joka on ollut kuollut ja 4 päivää oli ollut niin kuin kuolleena siellä ja Jeesus tuli sitten sinne ja oli tietysti ulkopuolella sitä mikä se nyt on suomeksi, hautaa. Joo. Jeesus oli ulkopuolella sitä hautaa ja sanoi ystävilleen siinä, että te ottakaa pois tämä kivi tästä edestä. Kun hän sanoi sitten, että Laasaros tulee ulos. Mutta ne askelet siitä. Ja mä ajattelin puhua siitä kivestä tänään, että mikä kivi on sinun edessä, sinun elämässäsi. Jos olet lukenut Raamatusta, miten Joosefia käytettiin, miten hänen veljensä käyttäytyvät häneen ja heittivät hänen sinne luojaan ja sitten sen jälkeen luolaan ja sitten sen jälkeen Egyptiin veivät sen ja sitten viimeisessä vaiheessa hän joutui sinne vankilaan. Sinä, joka olet lukenut Herran sanaa, niin siellä vankilassa oli tietysti pimeätä ja sun elämässäsi varmaan nyt niin kuin on pimeätä, sun ympäristössäsi on pimeätä ja on elämän kivi jo niin kuin laitettu siihen eteen, että ei saa minkäänlaista valoa siis. Jumalan sana sanoo, että minä olen sinun jalkojesi valo. Että Herra on sinun jalkojesi valo. Hyvin yksinkertaisesti tässä. Kun luet Herran sanaa, niin sieltä saat valoa sun elämääsi. Ja Joosef oli siellä vankilassa, hän varmaan kokeili sitä ovea, että onko se auki. Mä oon ennenkin puhunut siitä, mutta nyt on toinen ajatus tässä sitä kivestä, elämän kivestä, mikä siinä on edessäsi, että et pääse enää ulos, että pystyisi enää tekemään sitä, mitä oot ennen tehnyt. Jotakin on sattunut elämälle ja oot siinä vankilassa, jonkunlaisessa pimeydessä ja tuskassa ja mitä kaikkea siellä elämän vaiheessa nyt on. Että Jumalan sana on meidän valo, Jumalan henki on meidän auttajamme, Jumala, joka auttaa meitä. Ja mistä me haemme sen avun? Me katsomme silloin ylöspäin. Ja mikä on se ylöspäin? Se on Raamattu. Kun Raamattu on tullut ylhäältä päin, Kristus tuli ylhäältä ja hän on meille sen sanoman antanut. Jumalan sana on tullut ylhäältä ja Raamattu on meille kirjoitettu tänne maahan, että voimme lukea hänen sanansa ja antaa meille voimaa ja valoa meidän elämään, koska tässä maailmassa on tuskaa ja sairauksia ja mitä kaikkea me hengellistä niin kuin, pimeyttä on, että monet ei niin kuin, usko Jumalan sanaa ja on kovuutta siinä vaiheessa, missä me nyt elämme. Mutta jos olet nyt siinä vaiheessa ja sulla on joku kivi sun edessäsi, esimerkiksi jos menet hammaslääkärille, silloin on hammaslääkäri ja siinä on hoitaja ja sitten sinä menet sinne hammaslääkäriin, kun on pakko mennä, koska sun täytyy puhdistaa sun juuret, on niin kuin, ei ole hyvässä kunnossa ja joutuu ne niin kuin puhdistaa ja ottaa pois kaikki, mitä siellä juuressa on siis, että tyhjentää nämä juuret. Ja joskus tuntuu vähän vaikealta mennä hammaslääkäriin, se on kiinni siitä luottamuksesta, antaa niin kuin sen ajan sille lääkärille, että lääkäri tekee sen hyvän työn ja hoitaja hoitaa tätä asiaa ja ottaa niin kuin ehkä sinusta vaikka käsivarresta, taputtaa sinua, että tunnet, että olet turvassa. Se on hyvin semmoinen, miten mä nyt sanoisin, että se pitää tuntua sille, että on hyvissä käsissä. Ja kun oot siinä elämän vaiheessa ja on tuskaa ja pelkoa ja kaikenlaista, niin kuin, mitä sinä nyt tunteita on ja on vaikeuksia, että tuntee, että minä olen Jumalan käsissä, että tuntee Jumalan sanan, että Pyhä Henki on meidän auttajamme. Ja jos lukee Jumalan sanaa, niin saa sen rauhan, mitä hän haluaa antaa ja hän haluaa opettaa myös, mitä kaikkia meillä voi olla pelkoa ja sille, että luottamuksessa jotain on sille, että tuntuu, että on vaikea luottaa. Mutta siinä Jeesus haluaa näyttää, että minä olen sinun paimenesi ja saa tietää enemmän Jumalan rauhasta ja Jumala haluaa auttaa tässä näissä vaikeissa tilanteissa. Ja sitten kun hän tekee sen sille, että kun sun elämä on valmis
Ja sä tiedät, että nyt mun elämäni tässä vaiheessa Jumala tietää, että sinä luotat häneen ja sinä tiedät, että sinä menet hänen kanssaan käsi kädessä sitten, kun hän aukaisee ne ovet, niin jatkat sitten elämää niin kuin ulkopuolella, kun hän tietää. Hän tietää, mikä on meille parasta. Hän tietää, hän on laskenut sun hiuksesi, hän tietää sun nimesi, hän on kutsunut sinut, hän haluaa auttaa sinua ja niin kuin paimentaa sinua ja pestä sun jalkasi ja auttaa sua. Siis mikä kivi on sun elämän vaiheessa nyt ollut esteenä, jos oot juossut siinä kiveä ja lyönyt sitä kiveä, yrittänyt itse omin voimin siirtää tätä suurta kiveä, mutta et sä pysty. Ei inhimillisillä voimilla voi mitään. Jumala haluaa, että me tulemme myös siihen vaiheeseen, että me huomaamme, että me omat laskelmat, mitä me lasketaan ajatuksissa, yritämme niin kuin tietää uusia teitä, nähdä ja jollakin vaiheella niin kuin omilla voimilla siirtää tätä kiveä, mutta huomaamme, että emme me päästä siitä mitenkään inhimillisesti eteenpäin. Vastaus tulee ylhäältä päin, kun meidän sielumme rauhoittuu ja me annamme kaikki Herralle ja sanoo, että en mä jaksa enää nyt omin voimin. En mä tiedä tästä tiestä enempää ja nyt on pimeätä täällä, että minä en tiedä mitä teitä sulla on, että menet Herran luo ja rauhoitut ja saat niin kuin sieltä voimia, saat sieltä sen rakkauden, saat sieltä sen turvan, saat sieltä sen ohjauksen ja oot tyytyväinen kuitenkin, missä elämänvaiheessa oot, vaikka on vaikeaa, tiedät, että Herra on sinun paimenesi, Herra on sinun auttajasi. Joka päivä hän auttaa, joka päivä hän tukee. Kun hän tietää meidän sydämessä, minkälaista lankeemuksia meillä on, että jos se ovi olisi auki, sanotaan näin, niin se tietää, se tietää, Jeesus tietää, minkälaisia ihmisiä me ollaan, koska hän on tehnyt meidät. Että me monesti juossaan sitten pois Jeesuksen luota, eikä niin kuin haluta sitten ollakaan niin lähellä Kristusta. Jos hän on kutsunut sinut, hän haluaa olla sun lähellä, hän haluaa opettaa sua, hän haluaa olla sinun niin kuin elämäsi vaiheessa numero 1 joka asiassa, kun hän näkee, että sinä haluat ja janoat hänen teitänsä ja haluat olla hänen kanssansa, yhtäkkiä ovi avaa ja silloin hän tietää, että nyt olet valmis. Nyt olet valmis menemään ulos, koska hän tietää, että sinä et petä minua, sinä et juokse minusta pois, koska sinä janoat minun teitäni ja sinä haluat mennä minun kanssani, vaikka elämä sitten on niin siunaallista siellä ulkopuolella ja kaikkia hyviä asioita Jeesus niin kuin siunaa, niin tietää kuitenkin, että hän on numero 1 sinun kanssasi. Pimeissä ajoissa, niin kuin Paavali sanoo, ja hyvissä ajoissa, niin Jeesus on numero 1. Hän on ensimmäinen rakkaus, eikä tämä mikä tässä maailmassa on ja mitä siellä ulkopuolella on. Siis syvyyksissä. Kristus kuoli, hänen ristissä menee syvyyksiin. Kaikkiin syvyyksiin, kaikkiin epäuskoon, kaikkiin mitä siellä tuskassa on ja mikä siellä tunne-elämässä on. Hän on mennyt tämän Getsemaanin tuskan tien. Kristus tietää, mitä on olla ihminen. Hän tietää, hän tuntee, hän haluaa, että sinä tunnet, että Kristus on sun kanssasi ja kulkee sinun kanssasi. Hän odottaa sua, että aukaiset sydämesi Kristukselle ja sano, auta mua Pyhä Henki, tule minun ja uudesti synnytä minut. Ota minut myös sinun kotiisi, että minun nimeni on kirjoitettu sinun elämänkirjaasi, vastaa mulle, kun minä olen tässä. Jos on laittanut sut semmoisen paikkaan, etkä ole uskossa, hän haluaa antaa sulle uuden elämän. Siinä on uusi jakso sulle elämän vaiheessa, elämän ristin vaiheessa on se ainut tie. Hän haluaa, että sinä käännyt sinun omista teistäsi pois ja saat synnit anteeksi ja uuden elämän Kristuksessa, jos olet siinä vaiheessa. Se on sinun kivi, joka on sinun edessäsi. Laasaros oli kuollut ja ihminen on kuollut siinä vaiheessa, siinä niin kuin hengellisen elämän vaiheessa on kuollut ennen kuin hän ottaa Kristuksen vastaan, niin saat uuden elämän. Jeesus kuoli sun puolesta, hän haluaa synnyttää sut, antaa sulle uuden elämän ja saat sen valon sitten. Ja Pyhä Henki muuttaa asumaan sinun kanssa ja tiedät, että Kristus on elämä, hän antaa sulle uuden elämän ja uuden nimen,
ja sinun nimesi on kirjoitettu elämän kirjaan. Kun tästä maailmasta sitten lähdemme ja kuolemme pois tästä kropasta, tästä maailmasta, niin tiedämme, että Kristus on valmistanut sinne meille koti taivaaseen. Se oli ehkä monelle ihmiselle tässä nyt, mutta kuitenkin. Se voi kertoa siitä monesta asiasta just mikä tämä kivi on ja seisoo niin kuin siinä edessä. Joo, no tämä oli se 3. päivä adventtia, eli 3. päivä siis joulukuuta ja luukku numero 3. Nähdään sitten, tuli liian lähelle. Nähdään sitten huomenna taas ja Herran rauhaa ja Kristus on meidän tiemme ja veri puhdistaa, hänen verensä puhdistaa meidät kaikesta synneistä. Kaikesta synnistään antaa meille anteeksi Jeesuksen nimessä ja kuullaan sitten taas huomenna ja nähdään sitten ja hei hei hei.